Mitä mun pitikään sulta kysyä? Sun piti kysyä multa, että mitä sun osa on, kun sä et tiedä. Ai niin, mä tiedän vaan Beach Boys yhtyä, niin, aivan oikein. Mitäs se no, on? Se on... Sun musiikki syntyi instrumentaalimusiikkina tuossa 50-60 taitteessa, jolloin surffaajanuoret halusivat musiikillisin keinoin esittää, miltä tuntuu surffaaminen. Kuulostaako se uskottavalta? Uskottavalta, joo. Miltähän se voisi tuntua sitten? Varmaan hyvältä. No sikäli, kyllä se aika pahalta varmaan tuntuu. Oletko surffannut ikinä? Minä? Niin. Monesti. No joo. Hyvä. Tuotte lähes isolle Amerikan kiertoille. Paikat on Detroit, Chicago, Minneapolis, Seattle, Portland, San Francisco, Hollywood, Solana Beach, Tucson, Dallas, Atlanta ja niin edelleen. Tämä on kuin Rolling Stonesin keikkakalenteri. Tuleeko yhtä paljon pyrkkaa? Joo, kyllä me mun tietääkseni suunnilleen sama prosentti saadaan noista pääsylipputuloista. Pitäis tulla. Joo, te ette varmasti Suomeen enää tuu peytynä takaisin. Vai? Saapas nähdä. Lomalla. Talvella tämä on very nice place. Yes. Hei, sulla kun näyttää toi veri pakkautuvan päähän, niin ootko sä keksinyt tämän nimen Like and the Cosmonauts? No en ihan, se juontaa juurensa edellisestä versiosta samaista orkesterista, jonka nimi oli Pluto and the Astronauts. Mutta samoissa universumin kolkissa liikutaan. Tiedätkö sä muistat, mitä koira sanoo? Vuh. Vuh. Teitä nyt on mahdollisuus vielä nähdä täällä Suomessakin, eikö totta, niin kun te löytti sille suurelle Amerikan kiertueelle? Joo, 24. päivä ainakin ollaan Lepakossa keikalla ja sitten ollaan televisiossakin. Muistat sen Mikko missä? Eikö joku hot hit? Okay. Joo. Eikä itketä lauantaina. Ette itke lauantaina? Onks varmaa? Oikein, mutta varataan heistä Anita, se on kauhean pussaamaan.